Morjesta, morjesta kaikille ja hyvää päivää kaikille. Justiin mä tuossa hetki sitten, tai nyt hetki sitten, mutta tuossa noin tunti sitten, laitoin videon tulemaan. Laitoin videon tuossa hetki sitten tulemaan ja... Ja sitten sillä, että video tuli tosta näppärästi ja... Sillain näppärästi, että laitettiin video tulemaan hienosti ja... Nyt mä tässä just laitan, tai video on valmis, mä laitan sen nyt, kun mä en sitä hetki sitten laittanut videoa tulemaan. Ja No laitetaan toi video tulemaan tästä nytten. Tosta video tulemaan, mikä on kuvattu noin tunti sitten, vähän ennen 11 video on kuvattu. Niin mä laitan sen nyt linjoille tästä videon tulemaan tästä näin. Näin. Lähtee video tästä rullaamaan ihan hetki sitten tästä näin. Ja kello on nyt 12:03. Oon kattonut videoita tässä ja mä puhuin tuossa tunti sitten, että siellä pitäisi tulla vettä, räpäskää pitäisi tulla tuolta taivaalta, pitäisi tulla räpäskää jonkun verran alkaa tulemaan. Että pitäisi tulla räpäskää taivaalta, vettä tai jotain muutakin, vettä tai lunta tai lumivesiräntää pitäisi tulla taivaalta ja Mä nyt rupeen julkaisemaan videon tästä. Noin, nyt lähti video rullaantumaan ja sit mä katsoin tuossa äsken, kun kello oli 12, mä laitan tämänkin kameran latautuun ihan justiin, niin katsoin katsoin tänne ulos. Niin, kyllä se jotain räpäskää rupesi tulemaan sieltä. Ensiksi tuli vähän isommin, nyt se tuli vähän pienemmin, niin tämmöstä jotain lumi. Joo, kyllä tätä nyt tulee, tätä lumivesi. Tällaista... lumiräntää vai kun mitä tää on tällaista. Näkyy tuossa meikäläisen tässä villapairassa pikkusen tämmöistä lumijuttua, niin joo, kyllä sieltä räpäskää nyt rupesi tulemaan tämmöistä lumiräntäjuttua, rupesi tulemaan sitten kello vähän yli 12, niin kyllä se piti paikkansa, että tänään on vähän tämmönen erikoisempi päivä sitten, että lunta tulee tuossa ja tuommoista. Joo, kyllä sitä rupesi tämmöistä lumiräpäskää tulemaan sitten. Tää on ihan märkä tää paita, niin rupesi tulemaan tuossa justiin ja sellaista. Meikäläinen hörppii täällä kahvia. Onneksi tää kahvi on onneksi toi on sitä, missä ei ole kofeiinia. Kofeiinitonta kahvia. Meikäläinen hörppii täällä näppärästi ja meikäläisellä unohtui tossa, kun mä keitin kahvit yli tunti sitten, vähän reilu tunti sitten, niin kahvit niin jäi unohtui vedet tonne koneistoon ja täällä ei ole tapahtunut sitä, ei ole siitä tapahtunut sitä, täällä ei ole tapahtunut sitä tämän koneen veden sitä valumista, että se olisi päästänyt sen vedet tähän pöydälle, niin sitä ei ole tapahtunut. Tosta me voidaan vielä tosta hörppiä tommonen, eli tämmönen voidaan hörppäsä tosta. Voidaan hörppäsä tämmönen tosta tuonne koneistoon noin. Koneisto kiinni tosta ja päälle ja se vähän aikaa miettii tossa ja sitten tää oli se kahvikuppi, minkä mä sain lahjoituksena. On kyllä komea kuppi. On kyllä komea tää kuppi. Kyllä. No niin, nyt se miettii tuossa hetken. Ja nyt se antaa sitten meille sitä kahvia. Nespresso, Katie, antaa meille
Kurpitsakahvit, kurpitsakahvit. Se on hyvä, kun se ei ole, se kahvi ei ole, siinä ei ole kofeiinia, niin sitä voi juoda ihan tosta voi vaan onneksi. Ei tule sitä kofeiinikahvia liikaa, kahvia sitä keitettyä. Mut joo, tämmöstä. Täällä sitten tällä kertaa kohta saadaan kahvit ja sellaista. Sitten mä teen yhden ratkaisun. Mun täytyy täältä poistaa, ottaa tosta toi yksi. Ja sitten yksi. Joo. Meikäläisen kännykät on akut täynnä. Akut on täynnä kännykässä ja sellaista. Sitten mä saan noi kahvit tosta, niin yeah! Saan noi kahvit tästä vielä hörpätä. Mukavat vaahtokahvit hörppäsin tosta ja ai että on hyvät vaahtokahvit. Kyllä mä kohta koneen otan pois päältä sitten ja sellaista. Otetaan noi kahvit tosta messiin. Hörppästään kahvit naamariin. Mitäs muuta? Joo, tässä muuta sitten. Joo, ei tässä nyt niin kauheasti sen ihmeempää. Nyt se alkaa kiristään sadetta. Nyt se alkoi taas kiristää enemmän räpäskää. Rupesi tulemaan tuolta ulkoa. Nyt se rupesi kiristäänkin sitä räpäskää tulemaan tuolta taivaalta. Ja sellaista. Onpas kyllä sää on nyt vähän se tommonen. Sää on vähän surullinen toi sää, että rupes tähän nyt tippumaan enemmän tulemaan tällaista säätä, niin tää sää muuttui tämmöiseksi aika surkeeksi tää sää, niin kun rupes muuttu tämä sää tällaiseksi räpäskäksi nytten sitten, että sitten. Kyllä tulee räpäskää, että taivaan täydeltä. Joo, sellaista. Sellaiset säät tällä kertaa tälle maanantaille on tullut ja mä laitan tämänkin kameran kohta latautumaan tämänkin kameran tästä ihan justiin ja semmosta. Sitten mä näytän teille yhden jutun mä pyysin tossa, oliko se nyt niin lauantaina. Se oli perjantaina, niin, että jos löytyisi rahi, tämä istuntarahi kun löytyisi, niin ei oikein löytynyt ja sitten äiti oli, se oli käynyt tuolla Ikeassa, se kävi Ikeassa ja tämä ei ole mun juttu, mä vaan kysyin, että jos löytyy Ikeasta halvalla rahi, tommonen istuntarahi, mutta kun sieltä ei löytynyt istuntarahia, niin sitten minä sanoin, että on vähän liian kallis, voin sanoa, että on hintaa liian kallis hinta. En olisi itse mennyt ostamaan näillä hinnoilla, mutta se nyt hinta on mitä on ja näin, niin eli sain tämmösen sitten. Ikean tuote. Tässä on tämmönen, lähtee tää, tässä on Ikean tuote, tää on.
Ikea, mutta tässä on tämmöinen puinen tämä istuinosa, tai tämä puinen osa tämä, ja sitten toi on metalli tommonen. Niin, näin. Sitten kun tämän laittaa tähän, niin tässä voi kans istuskella. Ja sitten mä oon ottanut siihen tommosen parvekkeelta tällaisen istuintyydysen tällaisen. Tää on vähän täältä likasempi tältä puolelta, mutta tältä puolelta kun sen laittaa tohon, niin se on ihan jees tossa. Noi tossa voi sitten istahtaa tässä näin. Tämän päälle voi sitten, voi kyllä istahtaa tähän näin. Ajatelkaa, en olisi kyllä itse mennyt laittaa tähän 50 euroa, 50 tällaiselle systeemille, niin en olisi kyllä mennyt laittamaan tähän 50. Jos olisin, kun olisin Ikeassa tämän nähnyt tämän, niin voisin kyllä katsoa, että on kyllä liian kallis. On kyllä suolainen hinta, mutta mä en hintoihin puutu, mutta en olisi mennyt laittaa näin, että kyllä mä olisin jostakin kirppäriltä yrittänyt löytää sopivasti, että sanotaan, että jos 20 saisi, niin sekin olisi sopiva hinta, 20 euroa tai sanotaan, että 5-20 euroa, niin siltä väliltä jos löytyisi rahi, niin se olisi ollut hyvä. Se olisi ollut hyvä, jos siltä väliltä löytyisi istuntarahi. Ja tämä, mikä tässä on, tämäkin on jonkun vanha rahi, mutta se on uudelleen päällystetty ja on istuntarahina se on hyvä, toi vihreä tossa. Näin. Joo. Semmoinen tällä kertaa. Joo, nyt se rupesi enemmän täällä tulemaan tätä räpäskää täältä taivaan täydeltä. Ja nythän se rupesi oikein pirusti, ja kello on nyt, ton verran on kello, niin se rupesi enemmän nyt tätä, kello on nyt, ton verran se kello on, ja enemmän tätä räpäskää rupesi tulemaan isommin, nyt rupesi tulemaan isommin tätä räpäskää täällä, rupesi tulemaan isommin täällä. Rupes oikein tulemaan täällä, niin kuvataan tääkin nyt sitten, että kyllä täällä tulee tätä räpäskää täällä taivaan täydeltä. Kai sitä nyt voisi tehdä sillä lailla, semmoisen ratkaisun voisi tehdä, että minä painun suihkuun, että ajattelin, että mä painun suihkuun ja ajattelin, jos mä rupeisinkin ehkä peli striimaamaan, se on, saa nähdä, että rupeeko pässipeliä pelaamaan vai mitä mä pelaisin. Tai jotain mä rupeen tässä touhuumaan nyt, kun tätä räpäskää tulee taivaan täydeltä. Niin en oo ainakaan ulkoileen lähdössä, kun tämmönen tulee. Tai sitten jotain kuntoilua voisi tässä kuntoiluakin harrastaa. Mutta ainakin mä voisin tehdä sen, että laitan tämän pelin latautumaan tietone koneelle. Tämän pelin nyt latautuun. Niin sen mä teen ainakin nytte. Nyt sen homman, että se laitetaan latautuun se peli tonne konsoliin, niin mä teen sen nytte. Nyt tässä teen sen tässä näin, että se laitetaan lataukseen. Joo, kun tätä räpäskää rupesi taivaan täydeltä tulemaan nyt, niin hyvin toimii nyt, hyvin kaukosäädin toimii nyt, kun vaihdettiin patterit kaukosäätimeen. Ei pätkin patterit tuolla. Mitä se nyt tekee? Mihin se meni? Mihin hittoon se nyt meni? Ei se tonne pitänyt mennä. Menee jollekin, no mitä se nyt Panasonickiin menee, kun se piti mennä tonne HDMI-2, niin se menee ykköseen. Jonnekin HDMI-1, ei sen pitänyt sinne mennä. Minnekään HDMI-1 pitänyt mennä, kun tänne PS-puolelle sen piti mennä tänne PS-konsolipuolelle. Sinne sen piti mennä. Katsotaas, mitä se sanoo. Venatkaas hetki, mitä se nyt sanoo tässä sitten. Minätkaas hetki, mä istahdan tähän ja laitan teet siihen. Mä katson, että mitä se nyt sanoo. Kaksi virhettä. Videota ei voi ladata, vapauta. Näytä virhetiedot.
Aha. No niin, nyt se lähti lataamaan sitä ihan mukavasti, kun vaihdettiin vaan, että ladataan se tonne muistitikulle, ei PS5 omalle muistitallennus PS5:lle, vaan muistitikulle, mikä tuolla PS-konsolissa on, niin mä ajan sen sille, ton pelin, niin se pystytään lataamaan sinne. Joo. Sellaista. Nyt se lähti lataamaan. 47 minuuttia, niin peli on valmis. Valmis pelattavaksi 12 minuuttia ja kokonaisuudessaan 47 on pelin aika sitten, niin toi peli on valmis lataukseen. Yes, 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 yes. Joo, kiitos lahjoittaneille pelistä oikein kovasti. On huikea peli ja ei täällä mitään sen kummempaa, niin mä taidan painua kohta pesulle ja miettii tätä hommaa, että mikä tämän homman nimi on, kun tämmöinen tulee nyt tälle päivälle. Ja sitten, mitäs muuta tälle päivälle sitten? Tai mitäs muuta sitten, niin kerrotaan vielä. Mä laitan tätä valot pois, niin sitten mä haen täältä huoneesta pari jutskaakin täältä. Ja sitten mä otan tosta noi mun kuulokkeet. Kuulokkeet, kuulokkeet. Noista meikäläisen, näistä Sonin kuulokkeista, näissä toimii akku mukavasti. Akku toimii noissa loistavasti. Oi oi, noissa Sonin kuulokkeissa toimii akku loistavasti. Sonin kuulokkeissa toimii akku loistavasti. Ja mitäs mä nyt sanoisin sitten? Niin. Eli joo, katsotaas nyt sitten. Otetaan teidät tähän jotenkin. Mä tarvitsen kahvit tähän kans. Otan kahvitkin tähän näppärästi. Otan kahvitkin tähän sitten. Venatkaas nyt hetki, kun saadaan teidät tähän jalustaan. Ja sitten mä otan kahvitkin tähän vielä. Tähän tarvitaan kahvitkin tähän hommaan sitten vielä. Joo, kyllä se nyt rupesi tuleen sitä. Kyllä se piti paikkansa, että kello 12 rupesi jotain tulemaan taivaalta. Uudestaan. Sori, kun mä vahingossa painoin nappia pois, kun mä laitoin ton lataussysteemin kiinni, niin sit mä vahingossa painoin ton pois päältä ja no niin, kahvit otetaan tuohon kylkiäisiksi ja tästä se lähtee sitten. Näin. Näin tuutte siihen sitten katselemaan. Mun on lataus, mä laitoin just pelin lataukseen tossa ja joo, mä hörpin tässä kahvia samalla, niin laitan tän kohta lataukseen tän kameran tästä ja kamerat laitetaan kohta lataukseen sitten. Niin mitäs multa, mulla oli joku asiakin tässä. Ai niin olikin. Ennen kuin lataus sammui, niin mulla oli yksi asiakin tässä. Niin mä hain nämä kuulokkeet. Nämä on ihan loistavat kuulokkeet. Näistä toimii puheominaisuus ihan loistavasti. Kun nämä laitetaan päälle korville näin. Ja langattomasti kun puhutaan. Mä pystyn puhumaan näistä tavallista kännykkäpuhelua normaalisti, pystyn puhumaan langattomasti noista sitten, langattomasti pystyn puhumaan. Joo. Ja nyt mulla on ollut sitten tähän väliin, nyt mulla on ollut tossa, eli perjantai, lauantai, sunnuntai, se on perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja nyt on sitten jo maanantai, niin kolme päivää, perjantai, lauantai, sunnuntai, kolme päivää, eli perjantai, lauantai, sunnuntai, niin kolme päivää ollut nyt, nyt on maanantai, niin kolme päivää, kokonaista kolme päivää, sanotaan, no joo, kokonaista kolme päivää, niin meikäläisen on ollut nyt käytössä nyt sitten
tämmönen kuin Lenovo, missä lukee Lenovo, niin tää on, mikä meikäläis on ollut käytössä, niin Lenovon tabletti 1P11 on ollut käytössä nyt sitten tämmöinen meikäläis on ollut käytössä, niin kun tuossa 3 päivää on käyttänyt tällaista 11,5 tuuman näyttö on tabletissa, eli tabletti on tämän näköinen. Ei ole suojakuoria vielä tabletille, eikä ole näytön suojakalvoakaan vielä. Mutta eiköhän tässä jossakin vaiheessa hommata suojakuoret ja suojakalvo tänne tabletille. Tämän näköinen tabletti on nyt ollut käytössä, tässä 3 päivää käytössä tämmöinen 13 megapikselin kameralla tosta, 8 megapikselin etukamera, niin on ollut käytössä nyt sitten tämmöinen tabletti. 2K LCD-dispaneeli, eli 11,5 tuuman näyttö, 2K resoluutiolla ja LCD-dispaneeli näyttö, tosta sen näkee, mikä se on. Ja sitten tässä on Octa-Core-prosessori. Sitten tuossa on muitakin tollaisia noita juttuja. Sitten tässä on Squid Peak. Sitten tässä on vielä Dolby Atmos, tästä löytyy 4 kaiutinta. Super Form 2 in linkki keyboard. Tähän saa näppäimistönkin kiinni. Näppäimistönkin saa kiinni. Tähän näin, tää on huikea vehje ollut. Ja ei siinä vielä kaikki. Tähän laitteeseen saa, kun ei mihinkään yleensä kaikissa tableteissa ole, paitsi Applella on ainakin, Applella on tietenkin, mutta en tiedä, onko Samsungillakin saattaa joissakin tableteissa olla, mutta mä en tiedä paljon muita. Niin tässä Lenovon tabletissa, niin siihen saa tällaisen Lenovo Resincion Pen 2 2023, tällaisen stylistikynän, millä stylataan tässä näytöllä, niin saa tällaisen kynän tähän näin. Tää kynä on loistava tää kynä, niin se kynä on tämmönen. Tällainen kynä, se on 2 nappia, tuolta se ladataan toi kynä. USB-C-laturi, ja tän kynän ominaisuus, niin tää oli 2000 kertaa tää kestää, tää riittää, ja nopea lataus tän kynässä oli. Ultralighting batteri tässä oli. Tossa on ne speksit kynässä. Kynän ominaisuudet on siinä. Mitä ominaisuuksia tässä on tässä kynässä. Toimii loistavasti tää kynä tässä, pystyy tekemään kaikki tarvittavat systeemit, pystyy tällä tekemään tällä kynällä sitten. Ja 7700 mAh akku riittää näppärästi. Kaikki toimii ihan loistavasti ja on huikea. Verrattuna siihen meikäläisen ensimmäiseen tablettiin, minkä mä ostin silloin aikoja sitten, sen Samsungin tabletin, ensimmäisen tabletin silloin kauan aikaa sitten, mihin tuli se kaikki tarkkasilmäiset, jotka muistaa sen meikäläisen ensimmäisen tabletin, se Samsungin tabletti, jossa oli näppäimistö kanssa, se Bluetooth-näppäimistö, se oli se meikäläisen ensimmäinen tabletti. Ja seuraava tabletti tuli ihan puhelinsoittona, tuli se seuraava tabletti, se toinen tabletti, mikä oli Huaweiin tabletti, mikä tuli se mobiililiittymä ja sitten toi sit tuli se tabletti, jonka mä tein silloin, kun
toi mulle soite, operaattori soitti, niin mä tein silloin sen, että mä sain sen tabletin silloin. Ja sitten ei mennyt, meni jonkun aikaa, kun mulla oli se tabletti käytössä, niin sitten mä sain synttärilahjaksi sen joukas, sen Levono Joukasmart-tabletin synttärilahjaksi, josta meni se mihin näyttöön tuli se pieni, keskelle se pieni raakille siihen näyttöön, niin siihen, niin sen sain synttärilahjaksi. Niin siinä on mun tabletit. Se on nyt, hommasin itselle kytkyllä sen ekan tabletin kytkyllä, sitten operaattorin kautta tuli toinen tabletti, ja sitten synttärilahjaksi mä sain sen kolmannen tabletin niin kun synttärilahjaksi. Nyt mä hommasin sitten neljännen tabletin itselleni, neljännen tabletin. Niin. Joo, nyt täytyy lopettaa. Tabletti on huikea ja tämmöistä, niin sieltä tulee räpäskää taivaa tältä, niin nyt täytyy lopettaa, akku loppuu, pitää laittaa kamera lataukseen ja ei muuta kuin oikein mukavaa illan, ei kun tätä maanantain päivän jatkoa, ajattelin, että menisi kohta pesulle ja tämmöistä, mutta ei tässä mitään, pakko lopettaa, akku loppuu ja pakko lopettaa, niin tässä on puhuttu ihan tarpeeksi, niin katsotaan, mitä maanantai tuo tullessaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee, niin